Okei, mennään kaveri puistoon, kun tuolla on semmonen lähinen puisto tuolla päin. No okei, jos sä saat sen polun, koska mä en ole sielläkin käynyt. No okei, kyllä me varmaan sieltä törmätä johonkin, jotka osaa kertoa. Niin, mennään. Minä tuon läheisen puistoon, kun en ole ikinä käynyt siinä. Minä voin. Kerrothan sitten polun, kun voin mennä hukkaan jonnekin. Minä olen tosi kömpelö. Kerron minä. Mennään. Menen hiihkuun. Oh. Sattuiko? Se syö. Minä en kyllä ymmärrä. No menen. Au. Kaveri? Ei mua sattunut paljon. Sattuiko sinua? Ei paljon. Ketä te olette? Minä olen Robert. Minä olen Jeremia. Okei, minä olen Sofia ja minä olen Evelina. Okei. Törkeetä. Minun kaveri. Okei. Sanoin törkeetä. En minä tiedä. Ihan törkeetä niinku rupee nauraa. Niinpä. Mennään tonne puistoon. Joo. Taas nuo inhottavat pojat. No niin. Lähdetään. Joo. Okei. Au. Mikäs niille tuli? En mä vaan tiedä. Mitä sä teet? Kuulin jotain ääntä. En mä vaan kuullu. Sä vaan näet harhoja tän puun takaa. Ei täällä ole oikein ketään. Tuntuisi, että nuo pojat on täällä. Mitä siis siellä teette? Minä olen vain täällä. Sinä paljastat. Sattuiko? Mä ärsytän. En löydä enää polkua kotiin. En minäkään, vaikka olen kyllä täällä käynyt. Missä polkumme on? En minä voi tiedä. Minä en löydä polkua. No niin. Mitä te täällä teette? Niin. Me emme löydä vain polkua kotiimme. No en minäkään. Joten varmaan yövytään täällä. Tuolla on sopivan näköiset pesät. Minä otan tämän. Otan tän. Minä otan tämän. Hei, päästäkää joku mutki. No mä nukusin täällä. Seuraavana päivänä.
mun on... Mun Au. nyt herää. Miten rage? Missä me ollaan? Siellä puistossa. Niin, josta me ei löydetty tietä kotiin. Ai niin joo. Niin. Mä kyllä. Mä käyn kaverivessassa, oota tässä. Tai niinku puskassa. Minä olen puskassa. Mitä sä aiot? Mitä sä ajoit? En tiedä. Minä sitten. Au! Tulee puskakissalta. Au! En minä kyllä sinun kaverisi ole. No ei minäkään sinun, hei hei. Ottako? Ei odottakaa nytten. Miksi? No. Meitä kyllä ihmetyttää nyt. Mitä me ollaan oikein tehty? Niinpä. Ja miksi me ollaan tällaisessa puistossa edes ylipäätänsä? Täällä on aikas märkääkin. Mun turkki menee ihan peraiseksi. Mun ei, koska on karvaton. Ainakin puoliksi karvaton. Niin munkin. Mun turkki menee ihan pilalle. Munki! Mua ei haittaa, kun sulla on täällä metsässä. Niin. Mun kaveri on vähän sekaisin. Niin munkin. Se on aina sekaisin. Ai. Hei, tuolla on se polku. Mennään pyytämään Kaverit! Kamu. Hei kaveri, tuu tänne. No mitä nyt? Mä lähdin sen poluun. Jee, kotiin! Kotiin! Kiitos kun katsoitte ja tilatkaa kanavaa.